moi. Tällä viikolla on muun muassa parin uutuuskirjan ansiosta puhuttu paljon suomettumisesta. No mitä se oikein oli se suomettuminen, jonka mä itse ajoitan tuonne noin 1970-luvulle ja 1980-luvun alkupuolelle? Sen selostaminen, mitä suomettuminen oli, niin se olisi kyllä niin pitkä juttu, että siihen ei nämä muutamat minuutit riitä millään, mutta muutaman keskeisen näkökohdan aiheeseen liittyen haluaisin teille kuitenkin kertoa. Ensinnäkin, mun mielestä suomettuminen ei liittynyt Suomen ulkopolitiikkaan, koska Suomen ulkopolitiikka oli suunnilleen sitä, mitä tässä geopoliittisessa tilanteessa ja siinä historiallisessa tilanteessa pystyikin olemaan. Suomettuminen oli jotain, mikä tapahtui nimenomaan Suomessa, Suomen sisällä. No mitä tapahtui? No tapahtui se, että eri puolueet ja puolueiden sisällä eri fraktiot ja fraktioiden sisällä eri ihmiset kilpaili siitä, kuka on Neuvostoliiton ylin ystävä, koska siitä sai itselleen tiettyjä hyötyjä. Eikä pelkästään puolueet, vaan myös medioissa tämä ilmiö oli ja kulttuurielämässä ja kaikkialla. Kun kilpailtiin Neuvostoliiton suosiosta, se johti tietysti siihen, että kukaan, juuri kukaan, ei arvostellut mitään Neuvostoliiton tekemää tai sen järjestelmää. Päinvastoin otettiin yhä kovempia kantoja sen puolesta, miten Neuvostoliitto oli rauhanvaltio ja sen ohjukset oli rauhanohjuksia ja se teki kaikkea hyvää ja kunnioitti ihmisoikeuksia ja niin edelleen. Mediassa Yleisradio oli aivan oma lukunsa. Se valehteli joka päivä Suomen kansalle siitä, millaista on Neuvostoliitos. Teki erilaisia ohjelmia kolhooseista, joissa oli ihanaa. Teki ohjelmia siitä, miten ihmiset sai kysyä, että miten nämä ja nämä asiat on Neuvostoliitossa. Ja sitten valehdeltiin, että ne on hyvin ja siellä kaikki on demokraattista sellaista kuin pitääkin. Tällaisia ohjelmia tarjosi Yleisradio. Sitten se lähetti Neuvostoliittoja muihin kommunistisiin maihin kirjeenvaihtajia, jotka sieltä valehteli sitten niiden maiden olosuhteista. Ei kertonut, että ne on kommunistisia diktatuureja, ei kertonut ollenkaan sitä, mitä siellä oikeasti tapahtui. Sitä muun muassa oli suomettuminen. No kulttuuri on sitten ihan oma lukunsa, taiteilijat oli solidaarisia, ei taiteilijoille Itä-Saksassa, vaan esimerkiksi Itä-Saksan kommunistiselle diktatuurihallitukselle, kun se meni ja karkotti taiteilija Biermanni vuonna 1976 Itä-Saksasta länteen. Tällaista muun muassa oli suomettuminen. Onneksi tänä päivänä tilanne on kuitenkin paljon parempi. Esimerkiksi nyt kun Venäjä on barbaarinen Syyrian Aleppossa ja miehittää laittomasti Krimin niemimaata, jatkaa sotaa Itä-Ukrainassa. Nyt kokoomuslaiset nuoret ovat kutsuneet kaikki järjestöt mukaan järjestämään YK-päivänä 24.10. mielenosoituksen Venäjän sotapolitiikkaa, Venäjän aggressioita vastaan. Itsekin olen sinne menossa. Nähdään siellä. Itse asiassa muistan 1960-luvulla, kun Tsekkoslovakia... Tämä sali on tyhjä. Tämä paikka on mennyt jo kiinni. Nyt kyllä lähdetään kotiin. Kai sitten niin. Missä ne ihmiset on? Eihän mä päässyt kuin ihan alkuun siinä vanhojen muistelemisessa.